Joo. Moro vaan. Kuvakulma hyvä. Valaistus vielä parempi. Potkulaudan Ninebot by Segway G30 Max 2 taitaa olla tarkka malli. Eli rangea pitäisi olla normaalipainoisella ihmisellä 65 kilsaa. Maksimipaino käyttäjälle 100 kg. Mitäs niitä nyt oli? IPX5 luokitus. Ja maksiminopeus 25 km/h ja 551 wattituntinen akku. Taittomekanismi löytyy. Tubeless renkaat 10 tuumaset ja mikä on vähän silleen ylläri itselle. Niin, tässä ei ollut vakkari. Mutta mä laitoin tähän vakkarin tommosella, mikä se oli, Scooter Hack Utility softalla tai semmosella. Kärpänen meni suu taas. Ei pitäisi mennä monttu auki liikenteessä. Mitä mä oon tänään tekemässä? Mä koitan, että onko sähköskuutti toimiva menopeli tämmöiseen lähiretkeilyyn. Tää matkahan tässä nyt ei ole mitenkään kauhean pitkä. Mutta siis sehän lähiretkeilyssä on niinku ideakin, että sit täs niinku saman matkan voisi tehdä vaikka fillarilla, taikka kävellen, tai hölkäten, tai ihan mitä vaan, mutta mä tänään kokeilen niinku just tätä, just sen takia, että miten tää suhtautuu niihin muihin vaihtoehtoihin. IPX5-luokituksesta ainakin nyt iloa, koska täällä on satanut vettä ja toi asfaltti on märkää ja noi lokasuojat näyttää pelaavan hienosti tässä. Käytännössä ei lennä rapaa mihinkään nilkoille tai minnekään. Tää on samalla vähän niinku tämmönen sääkelpoisuustesti. Tämmöseen loivaan ylämäkeenkin tää IP23 lasissa, mikä on mun mielestä ihan jees. Mulla on kuitenkin tässä nyt retkireppu selässä ja silleen kokonaismassa tässä koko systeemissä on jo ihan kohdallaan. Se toki mikä tämmöisessä muodossa jää aika vähälle, niin luontoa ei hirveesti pääse kattelemaan, jos ei oo semmosia hyviä rantakräveleitä koko matkalle tarjolla. En oo tässä itse asiassa käynyt kertaakaan kanootilla silleen pyörähtämässä sillan ali tolle puolelle. Vois käydä Pölläkänlahdella melomassa joku päivä. Ei ole tullut edes mieleen mennä sinne, mutta siellä on paljon rennompi. Rennompi aallokko varmasti luvassa kuin mitä tuolla avovesillä.
keväällä se oli varmaan siksi vähän paitsi, jos se oli pitempään jäässä, koska se vesi ei vaihdu mihinkään. Mut joo, on siis menossa tohon Rautaniemeen, tai siinä on semmonen pienempi saari. Ja niin tai entinen saari. Niin ihan makkaranpaistoon ja tolleen. Ei mitään retkikokkailua tällä kertaa, mutta en perus. Tavallisesti jos ajelen tämmöstä reittiä, niin mä oon käytännössä ollut tuolla metsän puolella koko matkan fatbikella esimerkiksi viime vuonna, kun en vielä omistanut koko action-kameraa, niin ajelin tonne samaseen mestaan silleen, että fatbikella pelkästään metsiä pitkin ja sitten tonne samaiselle katokselle makkaranpaistoon. Mulla oli silloin ensimmäinen sporttikello, jotain ehkä toista viikkoa käytössä tai jotain, ja mä testailin sitä siinä samalla, että miten se piirtää reittiä. Mä kävin Jynkänvuorella vetämässä vähän maastoa samalla ja piirtelin semmoista hyvää, kokeilin miten se träkkää maastossa ja muuta, ja ihan hyvähän siitä tuli. Harmi vaan, kun silloin ei ollut vielä kameraa. Oli semmonen jännä arvonta tai semmonen mietintö menossa, että kumpi. Action-kamera vai niin kuin tollanen kello. Jompaan kumpaa oli vähän niin kuin silleen budjettia. Jos päädyin jostain syystä siihen kelloon, että se niin kuin tehostaa treenaamista. Ja tän taas piti jotenkin viedä tän action-kameratouhun sitä kiinnostusta pois siitä itse tekemisestä tai jotain tämmöstä. Näin se oli. Se ajatus. TBH, niin tää on kyllä varmaan vaan lisännyt intohimoa tähän touhuun jonkun verran. Sitten vähän graveliä. Toivottavasti tubeellisrenkaat kestää. Tähän mennessä on kestänyt hienosti. Tästä on ennen mennyt vesistö ilmeisesti yli. On vähän steepimpää mäkeä. Nopeus tippuu. Täällä on huomi. Ei autoilijoille. Mitä on kärpänen silmä? No joo. No niin. Ensimmäinen kysymys oli tästä, kun laitoin yhdelle tutulle kuvaan tästä, niin se oli, että ajat sä niinku hiekkatiellä tolla. Että joo, hiekalla. Asfaltilla ja hiekalla. On se aika minimi täällä Metsä-Suomessa, että pääsee ajamaan kuitenkin näitä tämmösiä kävelyteitä. Että jos ei tätä kestä, niin sit pitää hommata umpikumirenkaat. Toki en ole nyt varautunut siihen mitenkään, että ne puhkeis, mutta toivottavasti ei tällä kertaa hajoa. Joo, siellä olikin sitten mitkä synttäribileet siellä oli menossa, mutta tätähän. Ei mulla ole mitään pakottavaa tarvetta ottaa makkaroita. Hirveä porukka siinä. Tai hirveä, mutta siis että paljon porukkaa. Mutta täällä on näitä tämmösiä pöytiä välissä, niin jos mä nyt tässä vaikka istahdan kiireemmäksi aikaa. Täällä on muuten metsässä tämmösiä ajattelevaisesti tehtyjä tämmösiä hyönteishotelleja pitkin poikin. Näille kyllä peukku. En tiedä miten tänä kesänä on pärjännyt, kun tuohon porottaa arska, että onko tuossa hirveästi enää hyönteisillä hotelliolosuhteita. Pitäisi olla varmaan ilmastointi ja jonkinlainen nesteytyspalvelu päälle. Mä ajattelin näyttää tätä appia tälleen erittäin suurpiirteisesti tästä. Eli ihan perus niin kuin varaustaso range
sit niinku kokonaismatka, mitä tällä laudalla on ajettu tähän mennessä. Täällä on ajettu nyt 73,8, eli periaatteessa vähän rapee kokonainen akullinen. Mä oon ladannut sitä silleen 2-3 kertaa. Alimmilleen se meni 44%. Käytiin ajamassa noin 25 kilometriä silloin. Aika mäkistä paikotellen, että yllättävän hyvin niin kuin suoriutui omasta mielestä silloin. Muita hilppeitä tässä on Cruise Mode. Sitten toi Regenerative Power Recovery. Eli siis jarruvoiman talteenotto käytännössä suomeksi. Tai joku liike-energian talteenotto ja sitten Firmiksen päivitys. Taustalla on kartta, tommonen tosi epämääräinen kartta. Sitten täällä on joku Moments-sivu, mikä on tämmönen joku yhteisösysteemi. Ja sitten täällä on tämmönen oma profiilisivu. Eli tän oma appi, niin tää ei oo mitenkään ihan kauhean laajalla skaalalla näitä erilaisia toimintoja. Mutta silleen riittävä määrä. Se cruise-kontrolli piti laittaa tommosella toisella applikaatiolla. Niitä on varmasti useita, jotka tarjoaa erilaisia, miten sen sanois, palveluita tohon. Mä löysin tämmösen vähän epämääräisen kuulosen sovelluksen kuin Scooter Hacking Utility. Ja mä en esittele sitä appia tässä sen enempää, koska mä en kannusta ketään niin kuin modaamaan tuommoista lautaa mitenkään, koska se voi vaikuttaa ehkä takuisiin ja muuta, vaikkei siitä varmaan minkäänlaisia jälkiä jääkään minnekään tai tälleen. Mutta toi Cruise Control oli semmonen, minkä mä halusin päälle. Ja tuolla onnistui laittaa se Cruise Control, niin mun mielestä se oli hyvä syy koskee sen verran tohon, että sen saa päälle. Ja sieltä löytyy optioita niin kuin vaikka mihin virittelyyn ja muuhun. Mut tossa just oli sähköskootteriryhmässä. Joku avasi keskustelun siitä, että onks tolla, tai että mitä mieltä jengi on siitä, että jos noilla ajetaan jotain 50 jalkakäytävällä ja tälleen, niin varmaan kaikki on sitä mieltä, että siinä ei ole mitään järkeä, eikä munkaan mielestä ole. Eikä se niin kuin sinänsä haittaisi mitään, jos porukka teloo itsensä noilla vehkeillä, mutta toi 25 riittää kaupunkialueella suht nopeeseen siirtymiseen ilman autoa, ja pitemmillä matkoilla sen saa mukaan bussiin ja junaan ja tälleen, niin mä en oikein näe silleen tarvetta, että miksi pitäisi mennä sen kovempaa, koska sit se alkaa niin kuin muodostamaan vaaraa sellaisille ihmisille, jotka ei ole sun skuuttaamiseen syyllisiä. Mä ajattelin itse lautaa oikeasti työmatka-ajoon jonkun verran, sit kaupassa käyntiin ja sit semmoiseen hengailujuttuun. Nyt kun mä mietin, että kuinka mä teen tästä videon niin, että se voisi kiinnostaa edes jotakuta YouTuben seuraajaa, niin tää, että voiko tällä lähiretkeillä, on tietysti ehkä sellainen kiinnostava näkökulma, ja että minkälaiseen tällaiseen retkeilykäyttöön tämä soveltuu ja mihin ehkä ei. Niin totta kai toi range vaikuttaa ylipäätään tuossa sähköpotkulaudassa eniten, että mihinkä kaikkialle sillä uskaltaa lähteä. Et 65 kilsaa riittäisi periaatteessa rangena siihen, että mä voisin käydä vaikka Suopulla asti tolla. Mennään tonne katokselle, kun se tyhjeni. Joo, minkälaiseen käyttöön toi nyt sitten voisi soveltua tälleen, jos ajattelee nytten, mä en oo koskaan sanonut tätä aikaisemmin, mutta retkeilytubettajan käyttöön. Minkälaisessa tämmöisessä retkeilytubetuskäytössä tollanen voisi toimia? Yksi asia, mitä mä oon alusta asti ajatellut ton kanssa, on se, että jos pontteri hyytyy jossain vaikka matkalla Joensuuhun tai jotain, niin toi täyteen ladattu lauta saattaa viedä mut perille asti. No eilen mä testasin silleen, mä kävin vaan kaupassa ja mä kävin hakemassa niin kun eväitä ja tälleen. Muun muassa lapselle maitoa ja tommosta, että arkikulkineeksi se oli loistava.
ei tarvinnut pistää autoa käyntiin, eikä se ajallisesti vienyt oikein mitään. Ja sitten sillä liikkuminen on hauskaa. Tietysti sen olisi voinut pyöräilläkin, mutta tuolla voi mennä kauppaan sisälle ja pistää korin tuohon laudan päälle siksi aikaa, kun kerää ostoksia siihen. Ja jotenkin silleen vähän vaivattomampaa, koska ei tarvitse pelätä, että häviääkö se fillari kaupan edestä sillä aikaa. No, työmatka tulee olemaan testissä varmaan jo ensi viikolla. En osaa siitä vielä sanoa, mutta semmoinen 10 per suunta suunnilleen tulee olemaan sitä työmatkaa. Totta kai pitää olla pieni säävaraus, mutta täällä nyt tämmöisen sateen jälkeen niin ei näytä mitenkään silleen, että toi kärsis niin kuin märistä teistä tai mitään tämmöistä. Ja kyllähän se IPX5 sitä tarkoittaa, että se on käytännössä melkein sadevesitiivis. Mutta ei sitä kannata huvikseen varmaan kuitenkaan lähteä sateella ajamaan. Ja sitten se voi olla ihan liukkauden kannalta vähän silleen, että ei ainakaan kannata hirveästi mutkaa silleen painattaa. Sitten olen miettinyt sitä just, että voiko tota käyttää tässä tavallaan kanavan jossain jutuissa. Niin ehkä sellainen, että jos ei huvita lähteä pyöräilemään, en tiedä miksi ei huvittaisi. Mutta jos on vaan jostain syystä laiska päivä, niin jos on vaikka tullut uusi joku veitsi tai jotain, mitä haluaa lähteä testaamaan, niin tuolla pääsee just vaikka tänne tekemään videon ilman, että tarvii pyöräillä tai toisaalta käynnistää sitä autoa. Mä en tiedä, miten yleinen asia se tänä päivänä ihmisten päässä ja mielissä on, mutta ainakin mulla itsellä henkilökohtaisesti on sellainen pieni viba siinä aina, kun mä lähden autolla jonnekin, että onko tässä järkeä. Ehkä just tuollaisten kevyempien videoiden tekemisessä toi voi toimia semmosena siirtymälaitteena. Ja sit jos tulee jotain pientä tilausta vaikka postiin, niin tollahan voi käydä hakemassa kaikkea rojuu, mitä nyt tulee mieleen. Se ei nyt suoranaisesti palvele enää YouTuben tekemistä, mutta tolleen välillisesti niin sillä voi vähentää kanavan hiilijalanjälkeä hieman, koska jonkun verran varusteita tulee sieltä ynnä täältä. Ja sitten, jos ei mene fillarilla, niin ei tarvitse mennä autolla, kun voi mennä tuolla. Ehkä mä kuitenkin tässä nyt vielä ne makkarat kiskasen ja lähdetään sitten vaan takaisin päin. Niin, ja ihan tuttuun tapaan mä unohdan aina sanoa jotakin. Nyt mä unohdin sanoa sen, että mulla ei ole kypärää päässä. Mä oon tosi paljon nyt miettinyt sitä, että minkä takia mä en käyttäisi kypärää, kun mä ajan tuolla laitteella. Siellä se on. Mulla ei oikeastaan minkäänlaista järkevää perustelua itselle, niin minkä takia mä en laittaisi kypärää päähän, mutta se ei jostain syystä ole mulla nyt päässä. Et jotenkin tuolla ajaminen ei tunnu siltä, että sen kanssa tarviisi kypärää. Mutta mä oon ajanut myös silleen, että mulla on ollut gravel-kypärä ton kanssa. Eikä se tunnu myöskään kauhean tyhmältä, niin se olisi ehkä pitänyt laittaa tällekin videolle päähän. Ja mä en niin kuin typerää selittää, kun sitä ei ole päässä, mutta kyllä mä ainakin työmatkalle sen laitan ihan, siis koska aamuliikenne, niin sinne varsinkin. Mutta paljon näkee sitä, että ajetaan ilman kypärää, ja varsinkin ne vuokralaudat on sellaisia, että ei jengi välttämättä etukäteen edes tiedä, että ne on lähdössä jollain e-scootilla. Täällä Kuopiossa on tällä hetkellä Virdi ja sitten on tuo Joe-lauta, mutta ei ole muita. Mutta nyt tänne tulee lössiä. Niin, kypärän käytöstä turha selitellä. Käin muutenkin siinä vaan siitä jankkaamaan, mutta sitten että mitä Kuopiossa on tällä hetkellä näitä, niin semmonen kuin Joe Scooter. Nauratti eilen, koska Joensuussa kaikki firmat laittaa nimen eteen Joen. Niin kas kummaa, Joe Scooterkin on joensuulainen firma. Eilen selvitin, vai olikohan se tänään, mutta kummin kummin. Ja toinen on sitten Birdi, joka on niinku jenkkiomisteinen NS iso korporaatio.
En ole kyllä tsekannut, minkä kone se oikeasti on, mutta se on jenkki, niin sen on pakko olla iso firma tietenkin. Joe Scooter oli niistä, oliko se 5 senttiä halvempi per aloitusmaksu tai jotakin, ja sitten samanhintaiset minuuttitaksat. Mutta Joe Scooter on vähän ympäristöystävällisempi, koska se käyttää lautoja, jotka on kunnostettu, jotka olisi muuten ollut elinkaarensa päässä. Ihan kelpo peliltä vaikutti ainakin eilen. Pirdissä meni 12 jälkeen 15 kilsan vakkari päälle. Ei mennyt sen kovempaa. Joe meni 2-5 edelleen. Mikä on silleen vähän hauskaa, että kun ei kaikki ole kännissä kello 12 jälkeen, eikä aina ole pimeitä kello 12 jälkeen, niin miksi pitää sitten olla kaikille samat? Alkoukko varmaan vaan maksaa vähän liikaa niihin laitteisiin. Sen laittaa siihen aina. Mut tämmöstä. Toivottavasti me mennään oikeaan paikkaan täältä. No ihan varma tästä reitistä. Mut vähän sama kuin gravelissä tai adventure cyclingissä, niin aina ei tarvii olla ihan perillä minne menossa. Vaan suunta on suunnilleen oikein, niin se mun mielestä se riittää aika pitkälle. Lisää graveliä. Tuo piippaus kuuluu aina silloin, kun vakkari menee päälle. Se vaatii jonkun 4 sekkaa muistaakseni sitä aikaa, että se on ollut samassa nopeudessa toi lauta, niin sit se menee päälle. Ja pitää osata, jos haluaa jonkun muun kuin maksiminopeuden, niin pitää osata painaa vaan vähän sitä namiskaa. Ehkä helpompaa ajaa ekolla, ettei se kiihdy liikaa. Jui jui, täällä on kyllä terävää kiveä. Jäähän niinku maastopyörälläkin, niin vähän tolleen dropittamalla tosta kivetykseltä alas. Hyydytyttää. 18 kilsaa tunnissa ylämäkeen. Mutta siis en valita, koska tässä on painoa paljon päällä ja kaikkea, niin kyllä ne moposkuutteritkin joutuu ylämäkeen himmaamaan silloin. Autoilijoiden käytös näiden lautojen suhteen yllätti mut eilen ja kummastuttaa vieläkin. Siis koitin taluttaa suojatien yli, niin autoilijat ei olleet kiinnostuneita siitä laisinkaan, että mä oon tulossa tien yli. En tiedä mistä se johtuu, mutta tämmönen havainto tuli eilen. Ehkä se korjaantuu tässä ajan kanssa, kun jengi saa enemmän perspektiiviä, mitä nää on. Niin, ite laudasta piti sanoa vielä sen verran, että tää tuli perjantaina, eli mä oon pari päivää tällä tässä ajellut. Sen noin 70 kilometriä saanut tässä täyteen. Yksi kauppareissu, yksi hupilenkki. Itse asiassa 2 kauppareissua, vai 3 kauppareissua tähän asti. Nyt kun mietin, niin aika paljon oon käynyt tällä kyllä kaupassa oikeestaan. Tällä perusteella, mitä tähän mennessä on tullut. Toi vakkaripäivitys oli tosi hyvä, koska peukku puutuu, jos ei oo vakkaria. Ja sitten sen verran piti tehdä tossa, että kiristin noi ohjaustangon ruuvit. Mut muuten on toiminut käytännössä ihan kuin ei mitään. Niin, nyt ollaan taas tämmöisellä tuulitunneli suoralla oikein. Ja vauhti pysyy ihan kivasti. Tuulee silmiin ihan suht hyvin. Ymmärrän kyllä, että tässä voi olla, että pistää Gore-Texit päälle, niin ei yhtään huono idea. Tässä pyöräilyssä on se hyvä puoli, että siinä tulee lämmin kuin polkee. Tässä niinku ite ei lämmitä itteensä oikeastaan mitenkään. Tosin mulla on Garminin mukaan sykkeet on niinku 77-95 ollut tässä ajellessa. Eli kyllä se välillä
välillä jonkun verran nostaa sykettä tämmöselläkin lautaileminen, mutta sitten kun mennään tasaisesti tälleen ja ei tarvitse tehdä suuria ohjausliikkeitä tai mitään, niin sitten se kyllä tippuu aika paljon. Näytetään nyt sen verran vielä, eli tässä on, jos ihmettelette mikä tällainen on, se tulee tonne lukarin tohon klipsiin kiinni. Täällä on latausportti. Se ei tarvi mitään muuta kuin pelkän piuhan, niin se rupeaa lataamaan. Ja tosta linkusta kun napsautetaan, nostetaan toi ylös ja työnnetään eteen, niin saadaan toi taittumaan toi mekanismi. Tossa on kello ja tää on se kaasu. Ja tosta laitetaan päälle. Yhdellä painalluksella, mä voin nyt sen näyttää, yhdellä painalluksella laitetaan tosta valo päälle. Ja samaan laitetaan se pois ja sitten ajomode vaihtuu tuplapainalluksella tosta. Pitkään painamalla virrat kiinni.